Henrik Helmke odottaa ala kertaa nää Koskimaalle, Koskimaa edelleen Marttiselle, ja nyt sattuu Marttiselle. Huolimaton avaus, Angelo lähtee virittämään pommia, sijoittamaan sinne takaa yläkulmaa kohden, ja ainoastaan Helmke tulee vastaan nää yhdellä kosketuksella pallo Koskimaalle. Sitten haetaan pidempää kohti Roihaa. Roiha ottaa tämän rinnalla haltuunsa ja lähtee ohittamaan siinä Kalle Katsia, onnistuukin siinä. Nyt on hyvänäköinen hyökkäys, KPV:llä pallo toimitetaan sinne ja sinne menee! Joni Mäkelä siirtää KPV:n 1-0 johtoon, kun 13 minuuttia on Rovaniemen keskuskentällä. Hetken kuluttua täynnä. Simo Roihan loistava haasto oikealla laidalla Kalle Kats vipuun. Siinä pelaa nyt kyllä uskomattoman huonosti Damian Siskowski tämän tilanteen. Roiha toimittaa maata pitkin pallon siihen vitosen sisään, ja nämä ovat ehdottomasti maalivahdin paikkoja ottaa. Joka pallo on päädystä ulos purkamassa. Jamas uudestaan. Tällä kertaa takaa tolpille. Tamminen onnistuu puskemaan, ja siinä on kotijoukkueen tasoitusmaali enemmän kuin lähellä. Matias Tamminen pääsee puskemaan takatolpilta. Teppo Marttisen loistava torjunta ja loistavaa myöskin jatkotilanteeseen. KPV laittaa siihen kaksi pelaajaa valmiiksi, mikäli lyhyenä pelataan. Kada. Kadan keskitys. Se tulee laakana sinne vitosen viivoille. Siis OK. Taivo pääsee latamaan, mutta niukasti takatolpilta ohi maalin. KPV:n maalipotku tästä ainoastaan seurauksena. Sinne jää pomppimaan kokolaisten boksiin. Siis OK voittaa pääpallon ja jalat liikkeelle. Avaus keskustaan Manström. Manström vapauttaa Simo Roihan maalitikon paikkaan, mutta kauan kestää. Valkeakoskelais lähtöiselle Joni Mäkelälle. Nyt kun tulee kuitenkin ropsää, Tari Kada saa pallon siellä 16 laidoilla. Lähtee haastamaan Kinnusta. Toimitus maalille. Hieman Marttinen siinä pomputtaa ja kulmalipulle mennään. Näin näyttää ottelun päätuomari Ville Nevalainen. Kada haastaa siinä Kinnusen. Marttiselta pomputus ja Ylander lähtee taustajuoksuun. Kadan keskitys. Tulee pammisen pään sinne vitosen sisään, mutta hienosti pelaa myös toinen nuori toppari Juhani Pikkarainen Tammisen pois tästä tilanteesta. Hyvä on kuitenkin Kadan keskitys. Sen vielä ei ainakaan pallon saada pelattua, nyt kuitenkin Lingman löytää loistavasti Jaamaksen, joka lähtee nostamaan sinne kohti takaa kulmaa, mutta niukasti painuu tämä. Sinne Roihaa kohden, Roihaa yrittää pudottaa siihen Manströmille ja pallo pysyykin vihreä paidoilla. Kinnusen keskityssä, Manström hakee siitä saksi potkua, mutta potkaisee ohi pallosta ja näin pelivälinä sinisten altuun. On vierasjoukkueen erikoistilanne pelaaminen, Helmken kulmapotku lähtee, se tulee sinne Koskimaan päätä kohden. Ei pääse kuitenkaan Koskimaan siitä kunnolla puskemaan. Jase toimittaa sinne Mäkelälle, joka on aivan yleensä yksinäisyydessään. Laukas lähtee, mutta sivuverkko ainoastaan heilahtaa siellä Siskowskin maalin edustalla. Hienosti näki Isaac Jase kuitenkin. Joni Mäkelä siinä boksin rajoilla. Jamats Lingman kaksikko pelaavat nyt kulman lyhyenä. Agnaldo sinne boksiin. Tulee Roko! Ja Hyvärinen puskee pelin tasoihin! Ja oi, minkälaisia voltteja siellä tämä 19-vuotias ylitorniolaislähtöinen puolustaja heittää. Loistava liippaus sinne takakulmaan ohi Teppo Marttisen, ja tämä kappapuoliväli erätaisto tasoittuu 1-1. Ropsin lyhyt kulma tuottaa jälleen tulosta. Tällä kertaa Agnaldo toimittaa pallon vitosen sisään, josta tämä numero 20 Juho Hyvärinen liippaa pallon sinne ohi Marttisen, ja siinä ei ole kyllä Marttisella kahta sanaa. Pelataan Helmkeelle suojaukseen, mutta Helmke ei onnistu sitä pitämään. Sergio Jamas riistää pallon Lingman. Lukas Lingman lähtee hakemaan itse ratkaisua. Oliko kärkepotku vai ulkon syrjä Lingmanilta tässä tilanteessa? Kaikki yhtä kaikki. Pallo ja laukaus ohi maalin. Ulkosyrjällä näyttää Lingman tuota ratkaisua hakevana.
Helmken pystypallo. Sillä haetaan Enok Bansa, joka saa Kovialan vapaaksi. Pelaa vielä Manström. Manström laukoo! Ja KPV johtoon! Sebastian Manström onnistuu Siskovskin ohituksessa toisen kerran tämän illan aikana. Ja KPV tarraa kiinni paikasta neljän parhaan joukkoon Suomen kapissa. Ottelua pelattu 79 minuuttia, kun Sebastian Manström tästä Enok Bansan hienosta esityöstä vie kokkolalaiset 2-1 johtoon. Vaikeasta asennosta haltuun Otto Bansalta ja vielä loistava tarjoilu. Näkee siellä 16 viivoilla olevan Manströmin ja Manströmillä on helppo työ. Hyvärinen onnistuu pelaamaan Jamakselle. Jamassa korjaan Hyvärinen tarjoilee siihen Tommi Jäntille, joka täräyttää ylärimaan. Toinen ylärima Ropsilta tähän kamppailuun. Ja se tulee tästä Hyvärisen syötöstä, joka tarjoillaan siihen Jäntille. Agnaldo jatkaa pystyyn, laittaa pallon Tammiselle juoksuun. Tamminen hakee! Oi, oi, oi! Ennakkoluuloton ratkaisu Matias Tammiselta, lähtee laukkomaan kaukaa. Kaukaa tuollaista muulin potkua ja niukasti yli maalin menee. Manström voittaa pääpallon, Gusevää onnistuu jatkamaan Roihalle ja Roiha pääsee ohi Sokosta. Sitten tarjolla siihen boksiin Guseville, mutta viime hetkellä Rops puolustus saa jalat väliin KPV:lle kulma potku. Martin heittää palloa pitkänä sinne kohti Ropsin boksia. Enok Bansa. Nyt on Bansan taidolle käyttöä. Ja Bansahan pitää pallon hallussaan. Ja samalla soi Nevalaisen pilli. Ottelu on päättynyt. Kokkolan pallo veikot etenee Suomen kapissa neljän parhaan joukkoon. Maalin tekijöinä KPV:ltä Joni Mäkelä sekä ratkaisumaalin voittomaalin iskenyt Sebastian Manström.